nyt mä niinku hiffasin tämä homma, että jos tämä säilyttää kerran noissa kontinuessakin nuo tavarat, niin tässähän kannattaa ehdottomasti ottaa ne kengät siinä alussa, koska sitten sehän auttaa sinua varmaan niinku pääsemään sinne se yhdelle arkulle ja todennäköisesti myöhemmissäkin vaiheissa sitten helpottaa sitä. Vittu, kun se ei ammu jostain syystä. Tässä mitä tapahtuu taas? Otetaan vielä kerran. Jotain minä nyt sähen. Okei, oteta kolmeita. Nyt minä tarkistan, että täällä ei ole... No niinpä tietenkin, siellä oli minun periaatteessa. Eli kaikki secretit pitää kyllä yrittää tältä ehtiä. Kun jää. Sä et pysty samaan aikaan liikkumaan, kun sulla on tuo ampuminen kesken. Oli vähän perseestä. Nyt kyllä pitää tutkia jokainen kolkka, että jos täältä varmasti saa se arku. Nyt on tää nopeus vähän. Nyt on. Onneksi tää nyt on vähän parempi kuin nää ainakin alun perusteella kuin tuota ne muut. Muut Ghouls and Ghosts. Mitä pelaan, kun tässä on tämmönen pienet RPG-elementit niin sanotusti. Keräillä näitä armoreita ja näköjään se ei meneillä niitä. Vai onko se sitten silleen tässä pelissä, että kun mitä enemmän sinä kerät niitä arkkuja, niin sit se niinku antaa niinku sitten, vai onko se vaan ne tietyt? En tiedä. Mutta tää nyt selkeästi jelppaa tää, kyllä tää kävelyboosti. Juoksuboosti kumpi. Sitä nyt sanoo.
Kuumottavat taistelut. Nyt mä todennäköisesti pääsen sinne. Se manuaalista tässä. Secret gates. Gives you weapon and armor. Mutta mitäs ne niinku toi on toi? Toi ei kyllä kertonutkaan tuota, että mikä se on se. Items. Katsotaanpas mitä täältä tekee. Niin joo, se onpa ase. Otapas. Arthur's Armors can divide three parts. Magicit antaa noita. Se ampuu vähän nopeemmin se dakkeri vissi. Nyt onkin sitten päätös, että otanko armoria vai dakkeri. Se ottaa armori kuitenkin, se voisi olla semmonen hyödyllisempi nyt. Kello. Aha, viimeksi tuli se arkku tänne, mutta nyt se näköjään jää vaihtopaikkaa sitten. Mitenkä, eikä vaihtanut paikkaa, kun tää ei oo sama kohta edes muistamisenä, missä se oli siellä yhdessä. Niin tuolla yllä. Hyvin osu! Huonossa synkassa. Okei, eli nyt se ei saa tuo. Thank you.
mitenkäs mä nyt tuon, kun tuo arkku jotenkin ihan oudosti aukesi. Just. Sitten tulee tommosi ihan mystisiin paikkoihin nyt. Sä nuo väistät, sanoppa se. Mitenkä. Damn. Tässä pelissä on tosiaan hyvä, kun sä säilyttää nuo itemit, koska... Vähän complete randomisti noin. Miten tuon väistät? Ah, ei ottanutkaan damakkeista. Saatana. Okei. Aha, minä luulin, että tuossa oli platformi. Kuseetti vähän. Mitä? En tiedä, ottako tuosta damakki, jos menee tuohon... No niin, ei antti. Ei vittu, miksi ei kiivennyt? Keskellä. On väistet. Ei just, tää on niinku just hyvä. Tää on niinku hyvä meno. Topi, tää on kyllä vähän, kun se jää heittämään, niin se... Yeah.
Tää on just, kun tää jää sen heiton jälkeen paikoille ja se ei liikahan minnekään, niin se on tosi hankala. Ei pidä rämpyttää, ehkä tässä on se niinku se idis. Ei pitäis rämpyttää. Ah, nyt se optimis. Otetaan nyt tuo Dagger. No niin, nyt pystyy jo ampumaan vähän enemmän. Tämmöisessä kentissä vähän ehkä helpottaa. Pystyy niinku periaatteessa ampumaan 3. Tuli takas sen. Vitto ku ei usu. Eikä osunu! Huijas. Huijas. Fresh meat. Hei! Jokeri pokeri box. Moro moro. Long time no see. Eipä tullut hirveesti kyllä striimaan tuokka pimaa. Mitä helvettiä, mitenkäs tästä mennä? What the fuck is this? What the hell? Okei. Okay. Mitä tossa piti tehdä? Olisiko mun pitänyt mennä oikeelle? Ehkä. En tiedä. Ei! Nyt munasin täysin jo heti alkuun, heti ensimmäisenä. No, sentään tämä on huomattavasti nautinnollisempi kuin aikaisemmat Ghouls and Ghostsit, mitä on pelannut, kun tässä on kaikki upgrade-systeemit ja... Joo, se meni perseelle. Mut tuota... Niin, tässä on loputtomat kontinuet ja sitten tuota... Tää jatkaa aina siitä siinistä, mihinkä oot jäänyt. Tää ei ahdista niin paljon, kun tässä ei ole, tässä on loputtomat kontinuet sun muut. Hitto kun nuo menee, jos tosta nytkin meni tuosta läpi, en tiedä miksi se meni tuolla läpi. Taas, ei kyllä ollut pikselit nyt kyllä minun puolella tuossa olevina, ei osunut minun. Osuus näköjästä. Aivan parempi otta, kun pääsit pelin loppuun, niin lopulta on kontinua yksi haille ja sitten full upgradeissa. No, sitten. Ei voi mitään. Toh. Minkä helvetti. Miks nuo lentää just tolle ärsyttävistä, ja kun et saa pysty väistämään noita? Mä oon mahdoton väisteltävä. Varsinkin kun tää hidastuu ja... Jo, nyt! Miks nuilla on nuo pikselit päin persettä ja sitten minulla on niinku, että ottaa nuista vaikka ei osuukaan minuun, niin ottaa osumaan. Sitten nuihin kun osun tuolla... Hitboxit on ihan niinku... Persettä. Jos et oo peli, jos et oo kultapanssarissa pelin lopussa, niin se lähtee pelikotossa alusta. Mitä helvettiä? No miksi?
mikäs tuo tommonen on? Eikä se nyt alusta voi lähteä, jos se pelin ohjeessakin sanotaan, että you have unlimited continues. Kusettaako se? Vittu, mä teen valituksen Segalle. Segalle, jos tota, jos tämä pitää paikkaansa, tämä huhu. Taskaan ei niinku osu mikään nuista puukoista, ei niinku mikään olevinaan, vaikka läpi huittoa, vaikka viimeistä päivänä. Äskö tästä niinku... Ei. Mitä noi on? No niinpä tuo. Eikä mitään. Tämä mega level vuosi sitten lähtee. Sega does what Nintendo don't, Pioneeri, muistis nyt. No näinhän se on. Joo, onkohan se Mega Drive-versio mitenkä paljon erilainen sitten tähän SMS-versio, että missä mitenkä karusti eroavaisuuksia. To enter the last stage, you need to have all your equipment maxed out. No ei yritä tähän kaikki equipmentit saada maksimista. No MD-versio oli kuitenkin paras game peli, mitä tähän asti pelannut. If you're not maxed out, they'll either send you back to the beginning of the game. Or at the beginning of stage 5-6. No, eikä siinä. Sitten yritetään maksimoida kaikki. Voitko mennä heleen muttiin? Sega also received Master's conversion. This version introduced power-up system that allows the player enter secret shops and other parts. However, this includes helmets which gives the player access to new weapons and magic. Allows the player sustain more damage and boots which increase player speed. Joo. Eli tää on huomattavasti parempi versio varmasti vielä, kun tää on tehty tämmösiä hienoja... Aha, selvä. Kehittyneempi versio rupuusemmalle konsolille. Tääkö tosta ylihypätä vai... Ihmeisesti. Ai, se olikin alusta. No niin, sehän meni hienosti. Paine morjaa vaan. Ah, siihen kuollut silti yhdestä. No, ei osunut. Haistappa home. Home. Ei niin kuin unohin, että tuo ei ollut. Joo. Mitäs se Monster Boy on kusassut sitten, kunhan se ei tee niin kusisia. Taas tämmönen ihana justille ajoitettu tuohon, että varmana menee siitä. Sieltä tommonen
Voiko tässä grindata? Grindata tuota. Nyt kun se antais tuosta katon vielä, niin voi grindata armoritappi. Tässä levelissä. Millä logiikalla se näistä antaa sitten? Antaako se niinku periaatteessa niinku... Sitten kun on tietyn verran mennyt... No, sehän on hyvin laitettu siihen. Eli voiko tässä grindata nämä armorit, että vai onko tää niinku joten... Mä en ymmärrä tätä boksisysteemiä nyt, että miten, mikä tässä niinku on. Kato, nyt se antaa taas. Eli toisin sanoen tässä voi grindata näitä periaatteessa. Tässä ei oo mitään niinku periaatteessa. Niin kun periaatteessa sillä ei ole siis väliä. Se antaa joko, onko se kolmen niin kun, välein näitä? Kolmen vai neljän arkun välein, kun se antaa noita. Se antaa vaan restore systeemiä. Minä jo luulin, että se antais niinku... Ui, luoi. Ainia pelissä on pakollisia salaisuuksia, mitkä pitää löytää tai ei mitään maiksi. No tietenkin. Kertoo aika paljon. Jos mulla on klippi, missä mun kirjaimisin meni niin pahasti käpy, että kaaduin puolinnoissa. Niin se ei anna aina. Eli sekin on niinku semmonen random periaatteessa. No mites tästä mennään eteenpäin? Arkkujaa. Minä pidän tuon mukana koko ajan, niin sitten ei tule. Boss fight. Ei saa, Marisa. Loppuu salamia taivalta ja... No, miten sä nuo väistät? Tuurilla. Hyhyh. Kyllä hyvä, kun tää jatkaa aina niinku noista... Niinku tästä bossipaiktistakin. Vähän helpottaa. Pitäis se niinku mennä vaan... Joo, täällä vaan. Mikä saatana pysy? Mikä nyt ei ihan helposti raivoa, mutta herran jumala sen pelin viimeinen kenttä olikaan. Olisiko yhtä mukaan kuin Ristalin vikakin? Koittaisi vähän Mr. Nutsen jalkaista. Tääkin lämpenee. Tää ainakin ihan eri tyyppisiä. Joo, hyvin. Ristalin viimeinen kenttä, hyvin. Mr. Nutsia en todennäköisesti pelaa ikinä ainakaan se. Joo.
Mullakin taisi ristarissa olla sitten, että taisi saveesta TP-leilyllä sen sitten kahtoon, mitä siinä lopussa oli, mutta jäi kyllä siinä mielessä se peli sitten läpäisemättä. Ensi kun noita tulla ihan niinku mitenkään kovalla syötöllä. Mutta ei siinä, Ristarikki on ihan hyvä peli, mutta minua vihaan tommosia pelejä, missä pilataan pelin loppu jolla ihan älyttömällä vaikeusasteella. Vähän niinku siinäkin oli. Tota on muuten lagaa. Varsinkin jos tässäkin pelissä en kerki saada niitä fucking armoreita, niin saatana, ai niinku tuossa on nuo piikitkin katossa. Onks toi joku niinku, mikä voi tuhota? Sein. Jei. Tähän Gold Armoriin nyt niin ei ihan heti olla kuolemassa. Koska tää bootsit ainakin on ihan tarpeeksi hyvää tähän touhuun. Mutta ei tähän touhuun. Ja nyt katto, muista katto, elä hyppää katto. Muista pioneeri, elä hyppi kattoon. Voi soo. Arkkujen metsästys. Oi, se hyppäskin siellä. Pitääkö tonne hypätä? Elä sitten. Elä sitten. No, arcade-pelit ylipäätään on jees just ton takia, että kun kolikkoa sisään, niin sä et siinä käytännössä voi olla ikinä. Ai niin vitsi, kun minä olen, että ne hyppää, mutta en ole ottanutko sitä lämää. Tuossa saattaisi olla vaikka arkkuus yhdessä kohdassa. En lähde koettamaan. Niin hyvin tuo hyppy viimeksi. Tuskin siinä on, koska minä sain jo tästä tuosta sen armori. Ha, se meni hilkulle. Yes. Nyt hypää. Että on green suus ihan sen takia, että jos tulloo semmonen kohta vaikka, niin minne pitää hypätä.
ja tarvitaan semmoista. Sitten voi ja upgradeta tuo kypärä viimeisenä. Mut oliko se siis niinku, että ootapas niinku, siinä luki siinä ohja, että oliko se maxed out niinku all your equipment maxed out, niin eli se ei vaan ole ne armorit pitää olla goldina, vaan ihan aseekin pitää olla vissi. Ups. Kyllä SMS:llä on kyllä hyviä helmiä. Yksi omia lempparipelejä on SMS:llä Master of Darkness. Castlevania klooni. Siinä on tasaista laatua. Se on hauska. Hauska peli. Mut ei siinä. Yritetään tätä tykitellä. Mä kädet tekemään. No. Ai niin, kun olisin voinut tietysti hypätä ja ampua. Kultapanssarisetti muuten lähtee peli alusta, jos pelkkä asepäivitys puuttuu, niin jatkuu 5-1 muistaakseni. Okei. Eli toisin sanoen minun kannattaa nyt vaan nuo periaatteessa nuo armorit siis yrittää nyt jytkiä. En tiedä, nyt se ottaa tuolta kilometrin päästä tuota hitboxia. En ollut edes niinku varmaan 3 senttiä oli tuohon vihollissa, niin hitboxi otti. Sä ton nyt tuosta. Sorry, my phone is ringing. Ja back in business. Ei soittanut vitsi, kun soitti poika, että saanko peliaikaa. Mut joo. Olen kuule semmosilla niin sanotulla pitkillä vapailla tuossa loppu yövuorot maanantaina ja menen seuraavan kerran töihin vasta maanantaina. Niin sanotaan näin, että tämmönen 6 päivän kevyt vapaaputki tekee kyllä terää tähän pitkien työrupeamien ja mitenkäs sinä tuon Grabby Handsin nyt oikein tosta niinku tuota sinä hoidat? Saatana tietysti. Kyllä. On jumakauta semmoset. Se on se 3-vuorotyön plussia aina tommoset, kun nyt jos vähän tekee pitempää pötköä, niin voi saada vähän pitempää pötköä vappaaks.
tuossa on varmasti se... Ei varmana tule... Arvasin. What the? Just. Mitä hemmettiä? Ah, no sehän vähän kertokin, minnekä tässä pitää mennä. No joo, oli kunnon trial and error pasketta. Tämäpä just, että kun ei menetä näitä mitään upgradeja, niin... On gold armor jo. What? Mitä tää meinaa nyt, että jos toi gold armor mulla jo on? Voiko se niinku, siis periaatteessa... ei niinku auta mitään. Vai onko mä missannut jotain juttua tästä armor-systeemissä? Vai voiko se antaa vaan niinku samoja itemiä sitten loppuun? Niin kuin periaatteessa. En niin kuin ymmärrä. Eli sitä ei pidä vaan valita. Kis meillä vaan ottaa tuo aksekossa on parin. Ui saatana. Niin se. Arkkukin olisi ihan kiva. Tässä tämmönen möllikkä. Aa, sitä pitää varmaan ampua tosta. Hei. Mikä möllikkä tämä on? Että ottaako se tuosta damaakkeja? Ottaa, joo, no niin. Matoja. Matoja, eläkkeet tulukas sieltä. Tiuota! Älä minä! Juoksessa! Thank you.
Helepponakki. Helepponakki. No aine ei kuolekaan niinku mun 20 osumusta. Ai vittu. Tää pakko tappaa. Hei. Toisaalta jos se antaa jonkun arkun tai jonkun, niin mä mietin, että pitäisikö se kuitenkin aina tappaa. Ei jätetä mitään. Ei jätetä nyt mitään sattuman varaa, että ei missata. Nyt on kovat musat. Return of Jokeri. Mahtaa olla laatua. No, tää on niinku semmoista basketta, että kun käyttäytyvät mitenkä haluavat. Voitko nyt osua siihen arkkuun? Ja antaa nyt mulle se... Me. Nyt se on the life. Just oikeeseen, täydelliseen aikaan. Full life. Ei mitään! Nuo hitboxit on aivan perseestä tässä. Ei niinku mitään tolokkua on välillä noissa. Ihan varmana osuin niihin, mutta... Samasta asiasta toivota, mutta itse otan aina semmoista, vaikka olisi 3 senttiä ruuvulla tilaa, niin otan osumaan, mutta nuo sitten saatana osu. He osu, vaikka olisi niinku läpi niistä heittäisi. Glitched shit. Missailla niitä arkkuja. Persettä näyttää teille Arturi nyt. Ääs. No niin, hyvä. Osuun nyt niihin. Nyt ei kannata kato mennä, että jos tullaan arkku, kato siitä suoraan. Yes. Nyt. Gold Sushia mulla ei ainakaan vielä. Eiku niin, näinhän mä tässä status screenissä. Mulla on gold armor, gold shoes. Tosi jeldihän vois olla tietysti sitä. Se mulla on ehkä hyödyllä, mutta ei oo tullu hirveesti käheteltyä magic spellsia. Tosi on ollu semmosia kohtiakka, missä tarvis. Mites sä menisit tän kohan mennä? Muuta kuin tuurilla. Mitä? Ei levi. Ei!
Ei! Onko tässä joku tietty patterni mitenkin? Nää mennään ihan tuurilla. Eihän näissä oo kato mitään logiikkaa. Nää mennään ihan jotenkin niinku... Mä ajattelin, että tuossa on niinku joku tietty patterni, mutta noihan mennään ihan miten ne haluaa. On patterni, elikkä random patterni. Tää muuten juoksoo kovaa nämä kengät jalassa. Nyt kävi tuuri. No. Tämmönen peli meteli. Kuoli saatana. Mikäs boss russi täällä alkaa? Ui saatana! Ei osunut taas nämä vitun pikselipaskat. Ei kyllä ollut lähelläkään tuo vitu. Pallo. I got a life. You're always on my mind. Se oli hienosti. No niin, oli taas pikselit kohdalla, niin. Miten sä tästä osut mihinkään? What? Ois lähelläkkä tuota vitu, mihinkä olevina osuu. Ei luoja miten paskat hitboxit tässä pelissä kyllä on. Ihan vitu hirve. En tuossa mitään tolokkua noissa hitboxissa. No joo. Justiinsa joo. Ja osunut. Tuo ei tässä on mitään patteria. Nyt kyllä siellä huijataan siellä chatissa kyllä täysin. Ei, no, noi menee ihan oudosti. Sen minä tiedän, että ainakin tuonne välissä on joku semmonen pikseli, mihinkä se ei osu tuossa, mutta nuo kyllä menee ihan miten sattuu. Niin kuin nyttenkin, ei tullut yhtään sinne ylös. No ei kyllä osunu. What the hell? Fucking glitched shit. Tätä meininkiä kun jatketaan, niin... Voinko minä mennä tuonne selän taakse? Voin kun menee. Eikä voi mennä.
Hähä. Fuck you. No niin. Mm. Broken juusto, kyllä. Jeesus. Juustot on kyllä ihan parhaita videopeleissä, varsinkin tämmöisissä peleissä, mitkä ansaitsee vähän pientä juustoa! Mm. Mene silmämunaa jonnekin muualle, eläkä minun päälle! Ai ne munat tullo silti päälle. Voitko kiivetä? Miksei mennyt tuonne ylöspäin? Ihan vitun järkyttävää. Näitä miten järkyttävää toi on toi vitun portaissa liikkuminen tossa. Ja nytkin täysin tuurilla. Eikö ihan sama ampua tuossa suoraan, koska he... Niin vittu siellä jää, ei siellä tuo... Niin kun mennään nopeasti. No niinpä tietyn. Löytyi kunnon cheese-strappi tähän. Nyt voitko kiivetä? Thank you. Mä sanoin, että on pakko tappa. Elä siihen mene. On se pakko tappa. Ei saatana. Oh, tätä onkin väärää. How the fucking world? Fucking sick game. Kunnon sick fuck meininki onkin. Tää ei kiipee. No ei osunut taaskaan kyllä vittu tonne perseeseen. Tuota olet perseestä. No! Vituun huonoa tuuria. 3 kertaa tuolta yllältä. Taas ei kiipee jostain syystä tuonne. Complete fucking bullshit. No, random generaattori tuossa. Kiipeä nyt sinne! Oi luojan paraka. Näillähän me pärjätään. No etkä antanut sitä vitun helttiä mulle nyt sitten. Ei vittu. No mitenkäs mä olevinaan tämän nyt voin päästä? En mitenkään. Ai jaa, se osuukin sinne asti. En mitenkään voi päästä.
No, ainakin saahan kuule tappiin asti nämä armorit ja kaikki tässä, kun kuollaan 1000 kertaa tähän leveliin, niin näkka pelekoo, että... Ahaa, nyt tässä kuollaan jo kahdesta. This is nice, this is nice. This is some really nice. Yep. Voi vittu näitten, nämä on niinku tämän pelin perseimmästä olevat viholliset. Onneksi olkoon, että olette tuoneet tähän peliin tämmösen persereijän kuin silmämuna, joka pyörii ja niitä tulee koko ajan uudestaan lisää. Ja... No niin sä pääset tonne puolelle, et mitenkään ottamatta osumaan. Voitko nyt vittu kiivetä kerrankin, kun sinulle sanot, että kiipeä nyt sinne saatana, niin elä sitten vittu kiipeä. Elää sitten vittu kiipe. No, sinun piti ampua tonne... Ampu ihan eri suuntaan, minne se yleensä ampuu. What the hell? What's that fucking shit? Mene nyt sinne jonnekin nyt. Saatanaan. Mä sinne ainakin seuraava kohta. Aha. Jääs vittu ampias. Manifesto tämä on. Kärpäne. Näin! Ampi. Kärpäne, joka ampuu spermaa tuolta. Aha, no miksi et otu nyt? Aha. Noni. Arthur, you danced well so far, but you will not be able to defeat Loki, who is behind the door. Go back to the village and get magic power from the goddess of battle. Mitä? Arthur, don the strongest armor and carry the most powerful weapons, then open treasure chest and you will meet the goddess of battle. Good luck, Arthur, I believe that you will defeat Loki. Ei. Ihan oikeesti! Se laittoi minut, siis... Shit! Elikkä toisin sanoen, jos mä olisin kerännyt, grindannut sen loppuun tossa, niin sit kun mä olisin niinku... Niin mun ei tarvinnut kuolla viimeisessä levelissä, vaan näköjään se meni pelin alkuun silti tota... Sinä sanonut, että se menee peli alusta. Sinä sanoit vaan, että jos kuolee siinä viimeisessä kentässä, niin menee peli alusta. No, aini uppuhan mulla perkele vielä montakin. No, ihan sama. Mä niin vaikea ollut kyllä tää loppuun sitten. Varsinkin nyt näillä...
näillä armoreilla, niin aivan sama. Menne lastenleikki on sinne asti nyt ehkä. Aha, nyt on mukaan damaakki. Joo, vielähän tässä on näitä häivityksiä tosiaan otettavana. Tietää vaan uusiksi. Mut kyllähän tää näin päivitykset päällä, niin ei tässä joudu hirveesti uudestaan vetelemään, että sehän tässä on se. Mikohan se vasemmalla puolella se yksi arkku muistuks? Mun mielestä tässä oli jossain se. No. Ai sitten muistan väärin. Ota tämän pelin logiikasta. Oikeastaan niin semmoisia supervaikeita. No se yksi kenttä on myös innoittava oli se, missä niitä liekkiä tuli. Mutta toisaalta kun mulla on niin paljon helttiä, niin ei tässä nyt, ei tässä nyt sinänsä hirveitä ongelmia pitäisi tulla. Juosta silleen niinku, että se juoksoo nyt yli, eikä se. Niinpä. Sanoppa muuta, että ei tämä niinku. Ei tää hirveen pitkä peli on muutenkaan, niin sitten tota. Tämähän on niinku äkkiä menty. Kato, kun täällä voi juosta vaan suoraan. Kuolen nyt. Oh, nyt vähän speedrun stratsia tässä vaan nyt meni eteen. Oho, se antoi vielä lifeit mulle. Mene ylös! Miks sä et mene ylös? Tää on vammanen näistä perkele näistä. Aha, en tiennyt, että se nyt ottaa niistä damaakkeja, kun ei äskenkään ottanut. Noi on niinku pitun ärsyttäviä noi portaat. Portaat. Pelin niin kuin ärsyttävin elementti. Portaat. Voisitteko kuvitella? Se ei ota niitä. Niitä on vaikea kuvailla tässä niin kuin muuta kuin se, että se ottaa ne silloin, kun se haluaa mennä niihin portaisiin. Ja kysehän se ei ole siitä, että ettenkö mä olis siinä kohdalla tai mitään, mutta se logiikka on vaan niin kuin jossain ihan vitusta. Nytkin se päätti, että nyt minä päästän sinut siitä, mutta enpä päästä varmaan ensi kerralla seuraavista portaista. Ja ei ollut taaskaan kyllä minussa esto-osuma. Hitboxit, portaat, mitäs muuta tästä pelistä voisi keksiä, mitkä on perseistä. No ei oikeastaan muuta.
Vittu, kun unohin taas. No en voinut väistää, koska olit perseestä. No, ei osunut minuun taaskaan. Mikä tässä pelissä nyt vittu mättää taas noitten vitu hitboxien kanssa? Kaikki saatana hidastuksena nauhalta saatana, että vittu. Ei varmana osunut minuun. Lähetän vittu Seikan konttorille video, että nyt vittu korjatkaa Sega Master Systemin peli Ghouls and Ghostsin hitboxit kuntoon. Mitähän nuo tuumais, kun lähettäisin semmosen palautteen. Ii saatana. Ei oo pakko osua niihin. Niin, ottakee hitboxit kuntoon, että vihollisiin kun osuu, niin se osuman voisi niin kun hyväksyä myös sitten. Eikä silleen, että... Taas niinku, ei vaan vittu osu noihin olevinaan. Olevinaan nimenomaan, koska varmasti osun. Kun ei... Tämä saatanan laki! Taas osuin ihan täydellinen osuma. Ja ei osunut tuo... Vittu, mitä paskaa. Paskaa tämä oikeesti on. Niin vitun hirveetä paskaa. Että tässä kentässä niinku, tää on semmonen hitboxin paskuus meihem tämä kyllä tämä kenttä. Kun tässä niinku... Taaskin läpi vaan vittu hujahtaa diskussit taas sitä. Oi laaja tämän pelin kanssa. Taas vittu läpi. Vittu miten nätisti veti läpi tosta. Juokse, sinä humma, kun tuo taivas on niin tumma ja ai luoja tämän kanssa. Lainko minä yhden boksin tosta? What? Se oli hieno hyppy. Se otti sen hypyn automaattisesti ja sitten se hyppäsi läpi noista jostain syystä taas. Fucking hitboxes. Ei taas mitään tolkkua hitboxeissa, mutta... Nyt on huomattukin, että tässä pelissä ne on aivan perseistä. Se ei oo mitään tolkkua, eikä... Ei päätä eikä häntää. Joo, tuoskin ei yhtään mene läpi noista. Jos sun lysti on, niin kädet yhteen lyö. Jos sun lysti on, niin kädet yhteen lyöt. Jos sun lysti on, niin... Vittu vedät ne vittuun ne saatanan viholliset. Yllättävän tota... Pienillä raivoilla tässä on kyllä se... On selvitty vaikka tota... Mitäs siellä Robocopista... Hmm.
Ei voi olla niinku Robocopines. Odottaa. No on siinäkin persestä, mutta kyllä mä ehkä sanoisin, että tässä vielä enemmän persistä. Tuohon mä en viimeksi kuollutkaan. Pitäähän ne kaikki kuolemat käydä läpi tässä pelissä. Ehkä tämä on nyt näin hankala kohta olevina. Ei tää nyt näin vaikeaa ole. Se johtuu noista noitten paskoista hitboxeista. Koska mistä muustakaan. No, voittako nyt tulla sieltä? Mä en vaan tässäkin tee sille, että mä vaan... Näin. Ei, kun minä ajattelin, että se tulee nyt se vitun portti. Ei tullutkaan. No seuraavalla se tullut se portti. Sitten ei. Vittu kun minä taas menen vittu munaan näitten kanssa tämän homman. Ai luoja, miks sä et mene sinne? Mikä tässä taas mättää? Miks ei mennyt tonne? Kertokeepa tuossa, että miks ei mennyt sinne? On mennyt ennenkin sille, että se ovi ei ole ollut kokonaan auki. Tässä tulee koko ajan uusia ulottuvuuksia tähän peliin, kun tää rupeaa niin kuin tekemään ihan jotain niin kuin... Ja kun ei ollut siinä. Kyllähän sitä vähän ruppee olemaan ihan pientä niinku... Pientä kiukun poikasta, moro vaan... Purskilleen. En kuule vittu edes menee juttua. Ihan sama, jääkköön tuo vitu arkku vaikka syvään persereikkään, ihan sama. Saada. Salamia taivaaltaa. Elää. Ei osunut taaskaan. Paskat hitboxit. Se osuu. Huono hyväksynyt äskeistä hitboxia. Joo, tää on kyllä ollut paras sarjan peli, mitä on pelannut oikeastaan tän upgrade-systeemin takia oikeastaan. Tää niinku antaa niitä, eikä taas tämän lagin takia. Tässä on paljon hyviä, mutta paljon myös semmosia, mitkä voinut tehdä vähän paremmin. Kuten tuolla aikaisemmin mainitsin, hitboxit on ihan vitun perseestä. Portaat on ihan vitun perseestä. Sitten tää lagi ehkä välillä on tämmönen niinku mikä häiritsee ehkä sitten. Ehkä tää ei oo myös ihan täysin semmonen... Just nyt tullu on tämmönen ihan vitummonen lagi, missä se niinku... Thank you.
harvemmin minä valitan semmoisessa pelissä. Nyt tässä pelissä hitboxit on silleen, että minä kun osun vihollisiin, niin se ei ota niitä, että ne kuolee, mutta sitten minusta saa olla vaikka 3 senttiä niin kuin sitä, se lyönti saa olla tai mikä pallo siinä onkaan aina, niin se saa, ja silti se ottaa osuma. Se ei ole reilu hitboxi semmonen. No saatana, miten tää on? Ei helvetti ensin. Nyt ne ei taas nuo portaat meinaa toimia. Tämä on kyllä semmonen niinku, että ei oo kyllä pelitestaajatka testailu. Mullahan on jo kaikki. What? Miksei... Tuoko on tuuripeliä, mikä se antaa? Elikkä se ei anna nyt sitä perkeleen helvettiä, nyt sitä goldia vasta. Se pitää vaan niinku hinkata ja hinkata. Ilmeisesti on tu... On loputtomat konttorit. Enkä mä tätä muuten pelaisi. Tampereesta olisi tätä ja sitten oikeasti saisi jotkut limited continuous. Just parasta. Joo, on kyllä kieltämättä vähän tymästi tehty tuo, että tuo nuo upgrade-jutut menee täysin randomisti, koska nyt saa ihan odottaa jonkun aikaa, että saa sen kypärän kullaksi. Kullitetun kypärä. No just näinhän sinä sitten käy. No, tässä hyvä hitboxi, kuten näitte. Helvetin hyvä hitboxi. Läpi heiluu, kun... Se oli hieno. Mä vittu tapettaa ihtemme, kun sä kuitenkin saat uudestaan aloittanut. Aloitetaan vaikka täältä päästä. Maggots? Filthy maggots. No voittako mato hommat loppuun? Mato hommille! Miksei kuollut vielä? Ammuin varmaan 100 kertaa siihen. Onko pakko spawnata siihen peräreikä nytte? Ihan vitu hyvä spawnit. Voitko nyt kuolla? Saatanan saatana. No, tuhoutu se saatana. Thank you.
Lähdepäs munimaan muualle. Nää on jotenkin ihan oudosti nytten nämä spaamanit tässä. En mä viimeksi tälleen spaamannut nuo madot tuossa. En tiiä. Ihan oudolta. Paskaa. Slow down. Kun en tapaa noita vihollisia, niin slow downia tulee. Kyllä jäätävät slowdown nyt. Olen ne ehkä pitänyt tappaa, no. Aha. No vittu, nyt niitä tullaan taas. Moninko kappaleen niitä tullaan. No, nyt se sitten portaista menee, kun perkele. Enkä mitä helvettiä peli. En ollut nyt niissä portaissa edes silleen hyvin, niin nyt se sitten mennöi niistä. Niin saatana tämän pelin kanssa tos. Voitko olla enemmän vielä perseestä? Haluatko? Kuulostaa aika hyvin projektilta tommonen. Mullahan alkoi nytten uusi sivuprojekti tässä. En olekaan siitä sen enempää kertonut tässä. Oho, mitä? Oh, what the? What was that? Mä voin sitten tämän pelin jälkeen siitä vähän kertoa tuota. Niin. Mä voin tässä kertoa nyt. Ja sama vittu kerran, kun mä nyt vai sitten myöhemmin. Tämän Retro Game Odysseyn ohella mulla on semmonen side questi nimeltä From Software Games, eli tarkoitus olisi pelata kaikki From Softwaren pelit ihan sieltä alkupäästä loppupäähän asti. Ainakin nämä Pleikkari 1, GameCubeen ja Pleikkari 2 pelit. Nyt on pelannut tosiaan Kingsfieldit, on pelannut kaikki, sitten on pelannut Armored Coret 1 ja 2. Armored Core 1 ja sitten Project Phantasma on pelannut ja sitten tuon Shadow Towerin pelasin nyt vähän aikaa sitten myös sitä. Sitten olisi Echo Knight seuraavana. Noniin. Yes. Nyt on kaikki. Gold, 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 fireball. Good luck! No ei, mitä niin? Eikö se oo? Helppo rasti. Mietin just, että onkohan siellä minkälaisia kikkareita sieltä From Softwaren peleissä siellä alkupäässä, kun ei oo oikeastaan mitään hajua niinku. Ihan hyviä oli ne Armored Coret ainakin, mitä pelasin nyt. Nyt mun ei tarvii edes noita aukko, kun mulla on jo kaikki. Tää on niinku tämmönen vitun tuuripaskaa, niin. Nyt päästään sinne ytimeen. Paitsi pitäähän mun aukkoon niitä, jos mä haluan niitä helppiä ottaa. Ei saatana. Miten nuo ampuu nytten nopeampaa kuin aikaisemmin?
Ei ne viimeksi ollut tommosia, nuo viho. Nyt anna heltti. Yes. Ei, mulla on kypärä. Goldikypärä on. Sain just. Kaikki on. Armored Coreissa Kingsfieldissä on aika paljon sitä käppää, mutta jos vetää joidenkin ohjelin, niin se oli varmaan paljon. Joo. Kingsfieldissä tarvisin todellakin, ja karttoja käytin tämmösiä, niin kun, että kun eihän siinä vittu tajunnut yhtään, minnekä siinä piti mennä. Kuten myös Shadow Towerissakin katoin karttoja, että se oli niin fucking mystistä settiä, että käytin niitä kyllä karttoja apuna. No niin. Taas otetaan tästä se yksi osuma, mutta mennään tänne juustotaktiikkaan vetään. Great cheese. Kerrankin otti portaat kohilla. Ja ei ois ottanut hit. Paskasta. Paska hit. No nyt menet taas. Jes, nyt meni hyvin. Nice. Nyt taas tämä spermakärpäne. No aijaa, taas nämä hitboxit on aivan loistavat spermakärpäselle. Yhdestä jäi osumasta. Spermakärpäne. Joii. Annetaan turpaan nyt. Alkoiko tää alusta tää kenttä? What the hell? What the fuck was this bullshit? Miks tää näyttää samalta tää kenttä kuin? What? Mitä tapahtui? Menikö tää rikki tää peli? Mitä? Miks tää alkoi täältä taas? Mullahan on kaikki upgradeet, eikö oo? What the fuck is this bullshit? Mitä tapahtui tälle pelille? Kertokee nyt joku. Mitä helvettiä? Miksi tää alkoi täältä uudesta? Vaikka mä pääsin sen läpi. Mut siis eiks mulla oo siis kai helmet upgradeet, eiks ne anna? Mikäs se sitten on se viimeinen helmet upgrade, jos sitten... Vittu näitten kanssa. Joo, siis on mennyt yhdesti tonne loppuun sille, että se sanoi, että mulla pitää ne kaikki upgradeet olla, että mä pääsen sinne loppuun. Ja piti aloittaa alusta. Mut siis mä en tajua, että kun minulla pitäisi olla kaikki upgradeet, niin onko mä missannut jonkun upgradeen mukaan, että... Mut kun... Gold, fireball. Ja sitten kun luen sieltä...
ohjeiden maailmasta. Okei. Pitäisi olla niinku... Eiku Psychokannon on Weapons vielä yksi pitäisi olla. Vai mikä, onko tää nyt, pitääkö tää paikkansa? Onko se tässä pelissä Psychokannon? Most powerful weapon in Ghouls and Ghosts. Eiku, onko se tässä versiossa myös sitten? Mutta multa puuttuu vielä Life Magic. Mitenkäs se Life Magicin saa? Eihän tässä nyt... Niin. No, miksi se lähti alusta? What the fuck is this bullshit? Man. No mikäs homma sitten? No nyt se antoi sen psykokannoni. Joka on ihan vitun paska, kun mä käydän näiden damakkeja. Ja taas, paskat hitboxit jälleen. Mä näillä enää pääse, koska mun pitäis sitten... Pääsen perille. Jotenkin tänne asti. En saa noin. Mamma's voice cannon. With cannon you can! Siellä olisi ollut kyllä arkku. Mutta... Kun... Ah! Yes! Ei suoraan siihen! Se mitä? Ei anna tässä häiritä matkaa. Ja miksi tuo ampuu nyt noin nopeesti? Miksi nuo on muuttanut viholliset muotoonsa tässä? No niin. No niin, spermakärpäinen. Nyt annetaan sulle rupia. Ko nyt? Aha, mihinkäs tarvittaa ampua? Ei ainakaan tuo. Selvä. Oliko se siinä? Oli kyllä aika lempiimä. Mikä boss jos oli? Arthur using his magic weapons and finally destroyed Loki, the master of all evil. The souls which had been trapped in Loki's body were released. And the dead princess was brought back to life. Once again, the world became peaceful. Who knows, Arthur's battle may not be over. The end? Yeah.
oli kyllä kieltämättä aika... Gi on kyllä aika helepohko. Mut joo, päättä los. Ghouls and Goats. Sega Master System.